Sieluhoitoon hoidon tilanteisiin kohtasin ensimmäisen kerran nuorisotyön tekijänä tuolla Savon pääkaupungissa 70-luvun lopulla. Tuli toimistoon soitto, jossa kuului virallisen rouvan ääni, että tarvitsen sielun hoitoa. Ja minä säikähdin ihan mahdottomasti, että mitä tässä nyt tehdään, ja sovin sitten seuraavalle viikolle tapaamisajan. Ja sitten menin ykköspapin luokse, Annalan Tapion luokse, ja sanoin, että voi kauheeta, että mä lupasin sieluhoitotilanteita. Miten tässä menetellään? Niin hän sanoi, että pese hampaas. Pue itse siistiksi. Laita se toimisto siistin oloiseksi ja tällä tavalla. Pidä suus kiinni ja kuuntele. Mutta okei. Kyllä mä jännitin sitä tilannetta. Elämäni ensimmäinen sieluhoitohetki. Ovi avautuu sovittuun aikaan. Virallisen oloinen rouvas ihminen tulee sisälle. Hän laittaa takin narikkaan. Pillerihatun sinne naulakkoon ja istahtaa. Ja alkaa puhumaan. Puhuu. Ja sitten hän nousee ylös, laittaa takin päälle, hatun päähän, on lähdössä pois, niin kääntyy minun puoleen ja sanoo, kiitos hyvistä neuvoista. Ja lähtee pois. Ja arvakkaa, mikä olo oli, kuulkaa, täällä takialla. En kerinyt sanaakaan sanomaan. Ja vaimollenikin sanoi, että kyllä meni ihan mönkään, että musta ei ikinä enää lupa sielhoitoaikaa. Eihän mä osannut mitään. Ja tiedättekö, seuraavassa tilaisuudessa sama ihminen tulee tilaisuuteen. Kesken tilaisuuden, kun kysytään esirukousaiheita, hän nousee ylös ja sanoo, että elämässäni ensimmäisen kerran olen tullut kuulluksi. Ei se tämän vaikeampaa ole. Tämä maailma kaipaa äärettömän paljon. Sitä kontaktia, jossa löytyy kaikupinta. Oletko löytänyt jonkun ihmisen, joka osaa kuunnella? Kyllä me kaikki osaamme puhua, mutta löytyykö niitä, jotka osaa kuunnella? Minä olen löytänyt jonkun ja ne on tosi arvokkaita. Ennen kuin lähdemme liikkeelle, tähän siteeksi otan toisen korintolaiskirjeen viimeisistä luvuista tutun jaeyhteyden. Etten niin erinomaisten ilmestysten tähde ylpeilisi, on minulle annettu lihaani pistin, saatanan enkeli, rusikoimaan minua, etten ylpeilisi. Tämän tähden olen kolmesti rukoillut Herraa, että se erkanisi minusta. Ja hän sanoi minulle, minun armossani on sinulle kyllin, sillä minun voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Sen tähden minä mieluummin kerskaan heikkoudesta, että Kristuksen voima asettuisi minuun asumaan. Sen tähden minä olen mielistynyt. Ja sitten luetellaan aika rankkoja asioita. Heikkouteen, pahoinpitelyihin, hätävainoihin, ahdistuksiin, Kristuksen tähden, sillä kun olen heikko, silloin minä olen väkevä. Ja jatketaan tätä kokemusten aivan kuin käänteistä merkitystä. Jokainen kantaa salattua kuormaa omassa elämässään. Jokainen kohtaa myös omaa elämänsä kriisejä ja omaa pimeyttään, mutta niihin katsotaan sitten eteenpäin ja lähdetään liikkeelle tällaisesta ajatuksesta. Jumalan armon oikeasta ymmärtämisestä. Monilla meillä on armo hukassa lähes koko elämämme ajan. Vaikka olemme ja tunnemme näitä kristillisiä arvoja ja olemme mahdollisesti paljon jo kokeneetkin. Ja niin kuin Paavalilla oli suuremmoisia hetkiä, hän tiesi tasan tarkkaan, että nämä asiat pitää paikkansa.
Ei pienintäkään epäilystä, etteikö olisi taivas, ettei evankeliumi olisi todellisuutta, ettei olisi Kristus, joka Jumalana tuli ihmiseksi ja sovitti maailman itsensä kanssa, nousi ylös kuolleesta ja elää. Se on 100% totta. Ja hän oli saanut astua myös sinne ja kokemaan asioita, joita ei ole lupaa edes ihmislapsille kertoa. Niin isoja asioita. Onko sinullakin tällaisia salaisuuksia, jos niistä kerrot, niin sut leimattaisiin vähän, höpö, tai jotain muuta. Mutta ne on sinulle äärettömän arkoja, mutta myös tärkeitä kokemuksia. Pääomaa, joka annettiin Paavalin elämään. Mutta samaan aikaan sallittiin jotain sellaista, joka toi sen ihmisen todellisuuden, että on jotain, joka kipeänä pistää sinne elämän kulissien taakse. Ja niin sen kanssa on joskus todella vaikea olla. Tässä on kuva tuolta Vuonon rannalta. Siellä on minun kaksi unelmieni ihaninta naista, minun vaimoni ja minun miniäni jyrkänteen reunalla. Ja sitten itse olen vähän kauempana, sitä on vaikea tuolla nähdä ja minä heille mellastin, että ette saa mennä tuonne kielekkeelle, että te voitte pudota ja itse seison siellä jo 10 metriä kielekkeen ulkopuolella. Keskimmäinen poikani asuu siellä ja elää ja hän on ollut opastamassa. Mutta mulle se puhuu siitä, että monta kertaa tässä elämässä, jos ei itse, niin joku meidän lähellämme on elämän eri tilanteissa jyrkänteen reunalla. Olen tähän kirjoittanut, Jumalan armon oikea ymmärtäminen ja kokeminen saa aikaan sen, että arvottomasta tai armottomasta tulee arvokas. Tulee sellaista pääomaa elämään. Paavali koki, että sitä pistintä ei otettu pois, mutta annettiin paljon parempaa tilalle. Syvä tietoisuus evankeliumin salaisuudesta, mitä on todellinen Jumalan armo. Että ei tarvitse olla riippuvainen inhimillisistä tämän hetken olosuhteista, koska on annettu perusturvallisuus, johon voi luottaa. Sen tähden hän sanoi, että hän oli mielistynyt johonkin sellaiseen, jota on negatiivista, joka on kipeää, joka on vaikeaa. Minkä tähden? Koska sielläkin Kristus on meidän keskellämme. Auttamistyössä liikutaan tunneherkän intimiteetin alueella. Sielunhoitajan ammattitaitoon kuuluu sen erottaminen, mikä on aidon ja luottamuksellisen suhteen rakentamista ja mikä taas oman tai asiakkaan tarvitsevuuden ruokkimista. Eroittaa myös sitä, että missä kulkee sairauden ja missä kulkee syyllisyyden ja ne alueet. Monet meistä ystävät kannamme tiedostamattakin väärän syyllisyyden kuormaa. Joskus Erkki Leminen kertoi, että hän oli eräässä tilaisuudessa, jossa hänen luokseen jälkihetkessä tulee pohjalainen koilliskulman mies, tukkimies, ja sanoo, että minä en teidän puheisiin ota kantaa enkä niihin usko, mutta minun vaimoni on syvästi uskova. Ja hän sairastaa vakavaa sairautta ja lääkäri sanoi, että hän ei elä enää kauan. Vaimoni pyynnöstä tulin tänne ja omastakin tahdosta, että voisitteko rukoilla hänen puolestaan. Erkki sanoi, että hän koki syvää pienuutta tämän ihmisen miehen kohdalla. Ja hän siinä soperteli rukouksen sanoja. Aika kuluu ja hän on uudelleen samoilla seuduilla jakamassa iltasaarnaa. Ja illalla tulee mies hänen luokseen, tuttu mies. Hän esitteli ja sanoi, muistatko, niin Erkki sanoi, että kyllä muista. Sanoi, että viime kerralla pyysin sinua muistamaan esirukouksin. Vaimo kuoli.
Erkki sanoi, että tuli sellainen pakokauhu, että mitäs minä nyt sanon. Riskimies on siinä vieressä ja toi palautteen. Mutta tuo mies jatkaa, kun seurasin vaimoni elämää, niin nyt minäkin haluan mennä sinne, minne vaimoni on matkalla. Auttaminen on vapaaehtoista asettumista toisen rinnalle, lähimmäisen käyttöön, sillä viisaudella ja lämmöllä, mikä on ihmiselle luontaista. Martti Lindqvist kirjoittaa kirjassaan Mieli ja tarkoitus. Auttaminen lähtee siitä yksinkertaista oivalluksesta, että ihmiset ovat sielultaan toistensa kaltaisia. He voivat ymmärtää toisiaan, olla toistensa tukena ja oppia toisistaan. Onhan niin, että kun me kuljemme tätä tietä, niin se aitous ja se elämän kokemus, mikä matkan varrella tulee, niin on suurena vaarana, niin kuin Jobin kohdalla, että älköön kärsimyksen polte saako minua kiroamaan, älköönkä lunastusmaksun suuruus viekö harhaan. Eli miten me suhtaudumme niihin asioihin, jotka kipeänä tulee omalle kohdalle. Sillä uskon edelleenkin vuosikymmenien saatossa, että paljon se myös, mitä itse olemme saaneet kokea, alkaa rakentamaan myös luottamuksen siltaa ja ymmärrystä ja semmoista salattua, sanatontakin luottamusta sen ihmisen rinnalle, jonka kanssa kuljemme. On paljon semmoista sanatonta viestintää, niin kuin edellä kuultiin, ja sitten kiitetään hyvistä neuvoista. Jos minä olisin suuni avannut, niin olisin mennyt monta asiaa pieleen, mutta onneksi minulla oli viisaita neuvoantajia. Ja tänä päivänä, lauantai-iltapäivä hetkenä, haluan tulla sinun luokse ja sanoa, että ole juuri sellainen kuin olet. Sinut on kutsuttu olemaan niillä eväillä, jotka sinulle on annettu. Me monta kertaa haluaisimme olla vähän toisenlaisia. Että jos olisi elämäntilanne jotenkin erilainen, tai jos minä olisin jo oppinut noita asioita, niin sitten minä osaisin olla lähimmäisen rinnalla. Minä uskon, että Jumalan valtakunnassa on tällainen suunnitelma, että joka ainoa ihminen on luotu tuoksuksi, majakaksi pimeässä yössä, myrskyävän meren keskellä olemaan viesti. Niin kuin minunkin kohdalla joskus on tullut ihmisiä, jotka sanoo, että ei hän hyvinä päivinä ole arvostanut näitä asioita, mutta nyt kun on tullut samoja tilanteita kuin sinun kohdallasi. Joskus minulle tuli soitto, että oletko sinä se pappi, joka on haudannut hukkuneet veljensä. Minulla kaksi veljeäni järkyttävällä tavalla hukkui tuonne Keski-Suomen vesiin. Ja nuori perheen isä soittaa sitten, että hän oli jostain kuullut. Ja hän sanoi, että hän haluaa etsiä sellaisen, joka hiukan ymmärtää, mistä on kysymys, kun oma läheinen on menehtynyt. Lähimmäisen kolme roolia, kun ollaan tässä rinnalla. Emme kuitenkaan ole sellaisia, jotka pystyisimme lopullisen avun kenenkään ihmisen elämään tuomaan, mutta voimme olla hetken matkaa hänen rinnallaan. Mauri Viiksten sanoi helpottavat sanat, muistakaa yksi asia. Me emme ole sieluhoitajia, on yksi, joka on todellinen sielunhoitaja. Hän on se, joka tuntee ihmisen elämän. Luoja, joka on tullut ihmiseksi, itkenyt ihmisten itkuja, kantanut kaikki synnit, kohdannut kaiken sen hirvittävyyden ja pimeyden, mikä ihmisen elämään mahtuu, ja kantanut ristillä, noussut ylös kuolleista ja rakastaa. Me olemme vain sielunhoitoavustajia. Olkoon tämä vapauttamassa sinua ja minua. Me ollaan vähän niin kuin semmoinen katolta oleva syöksytorvi, joka auttaa, että vesi ei mene kaikkien päälle, vaan se menee oikeaan osoitteeseen tai liikennemerkki. Tai niin kuin Jeesus sanoi, että vuorella oleva kaupunki ei voi olla salassa. Se ei sano mitään, mutta se loistaa siellä. Joskus tarvitaan sanojakin.
ja me olemme peili. Toivottavasti ei sellainen kuin tuolla Sirkuksessa ja Korkeasaaressa tai jossain muualla olen nähnyt Särkänniemessä peilejä, jotka eivät ole aitoja, jotka heijastaa jotain sellaista, jota me haluaisimme tai meitä huvittaa. Tai sitten silta, tai jätekaivo, tyhjennysastia, eli se, että tuleekin sellainen luottamus. Raamatussa kerrotaan jopa niin syvästä veljellisistä yhteydestä, jossa sanotaan tunnustakaa toisillenne syntinne ja rukoilkaa toistenne puolesta, jotta parantuisitte. Eli tie terveyteen on monta kertaa meidän psykosomaattisten tunne-elämän, jopa sisäisen elämämme kuormia, joita me emme pysty sanoiksi pukemaan, mutta on valtava asia, jos syntyy luottamus ja jos syntyy ystäväsuhde, jolle voi luottamuksellisesti kertoa asioita ja että ne pysyy, ettei ne tule heti kulman takana vastaan tai lueta. Joku sanoikin, että jos haluat, ettei kukaan tiedä sinun asioita, niin laita kunnan ilmoitustaululle, mutta jos haluat, että kaikki tietää, niin kerro parhaimmalle ystävällesi. No, pientä sarkasmia, mutta mikä sinä olet? Auttamatta olet jotain tällaista, halusitpa tai et. Ja on suuremmoista, että löytyy ihmisiä, jotka luovat ympärilleen jo sellaisen luottamuksen ilmapiirin. Seurakuntapappina, kun aikanaan olen ollut, niin on suuremmoista ollut löytää jokaista seurakunnasta ihmisiä, jotka on lähdeihmisiä. Ja kyllä olkoon he iältään nuoria tai vanhempia, niin heidän kodissaan on hyvä olla. Voi sinne oikein hinku. Joskus muistan nuorisoherätyksen aikaa, niin vaikka oli jo 90-vuotias mummo, niin se oli ovi kävi kuin holli tuvassa siellä, kun oli nuoria yötä päivää. Heillä oli asioita, oli tunnon kuormia, oli syntejä, oli ristiriitoja, seurusteluongelmia tai onko ne sitä muita kuin seurusteluongelmia. No en tiedä, mutta se, että suuremmoista, jos meistä voisi kasvaa sellaisia ihmisiä, jotka on kuin se lähde, joka kumpuaa iankaikkiseen elämään. Se on raikas, se on puhdas, se ei ole saastunut. Ja aina kun se liastuu, niin sillä on pohjalähde, joka pulppuaa uutta ja moska menee pois. Sen tähden todellinen terapia ja rinnalla kulkeminen on, aikanaan olin rankasti huumetyössä ja vierotuksissa ja perustettiin huumekuntoutuskeskuksia. Niin Suomen huumeosaston päällikkö, ei tämänhetkinen, vaan kaksi seuraavaa siitä taaksepäin, oli syvästi kristitty ja meidän mukanamme huumevalistustilanteissa, niin hän käytti puheenvuoron joskus ja sanoi, että ainoa mahdollisuus ihmisille, jotka ovat joutuneet kokemaan niin syvää riippuvuutta, on kristillinen ratkaisu ja siitä toimivat ihmissuhteet ja verkosto. Ja hän sanoi, että raju rakastuminen tai tosi uskoon tulo, mutta se ensimmäinen on enää lähes mahdoton siinä tilanteessa, joka voi auttaa ihmisiä eteenpäin elämässään. Peilinä näytetään apua tarvitsevalle tämän omaa kuvaa. Uskallatko olla aito peili lähimmäisesi rinnalla? Vai onko se tätä aikaa, jonka kohdalla, jos annetaan rehellinen, aito palaute rakkauden hengessäkin, niin voi olla, että ovet pamahtaa kiinni ja mennään hakemaan jotain parempaa. Aletaan etsimään, niin kuin Aamoksen kirjassa sanotaan, etsitään sadetta sieltä ja täältä ja korvasyyhyn olevaa vastausta, joka olisi samaa mieltä. Meidät kutsutaan olemaan peilinä, joka heijastamme, niin kuin Jesajan kirjan 30. luku siellä kerrotaan, kuinka kuun valo on oleva kuin auringon valo ja auringon valo 7-kertainen. Niinä päivinä, jolloin minä tulen ja parannan kansaani isketyt vammat ja siihen isketyt haavat.
Eli me heijastamme jotakin siitä, mikä meihin on heijastettu. Ja jos me ollaan saatu aidosti kokea, että meitä rakastetaan, me ollaan äärettömän arvokkaita juuri tällaisena kuin olemme. Ja suostumme, niin kuin Paavali sanoi, että minä olen mielistynyt. Mihinkä? Siihen, että saa elää siinä armossa, joka on tullut todella suureksi. Se on vapauttanut minut inhimillisten elämän arvojen keskellä olemaan riippuvainen mistään muusta kuin Kristuksen läsnäolosta. Ja kaipaa sitä, että tällaisena keskeneräisenä voin olla aito ihminen. Peilistä tulisi näkyä, että olet ensin arvokas. Toiseksi, sinä olet hyvä omana itsenäsi ja olet tärkeä. Just niin kuin tulin tuohon istumaan, niin huomasin, että voi ei, mulla on toinen sukka rikki ja isovarvas näkyy sandaalien takaa, mutta onneksi te ette sitä huomaa. Eli uskallammeko me olla rehellisesti aitoja? Joskus me yritämme peilinä näyttää jotain muuta kuin mitä me loppujen lopuksi emme ole. Ja voi miten raskasta se on. Ja voi miten uuvuttavaa olla jotakin muuta kuin todellisuudessa olemme. Tässä joku aika sitten Lapualta ja sieltä Pohjanmaalta muualta niin tuli pari linja-autolastillista. Ja minun piti pitää ehtoollissaarna heille ja tulin vähän tarkallaan semmoisella lähetysautolla meidän toimintakeskuksen sinne kirkkosaliin ja tuli roudauskopin kautta sieltä takaa melkein niin kuin nyttenkin niin suoraan melkein pönttöön. Ja siinä autossa oli meidän ihana lähetystyöntekijä, joka tekee tuolla kaukomailla lähetystyötä niin pitkäaikaisessa projektissa, niin se oli auto hänellä lainassa ja hän on semmoinen ihana lady, niin hän oli vaihtanut minun huulivoidepuiko johonkin muuhun ja minä kiireessä tulin tuohon eteen, niin minä olin laittanut sitä tuttua niveä huulivoidetta niin sopivasti ja suoraan menin pönttöön puhumaan. Kirkkosali oli täynnä pohjalaisia naisia ja miehiä. Kuule, olisitpa nähnyt, kun siskot vetää katseet näin. Ja yksi velistä nyt Pepe tukko tänne ja keskeytti minulta. Mä menin sivuun ja hattin taskustaan peiliin, niin mä olin kuin nasse setä. Kato, kun tumman punaista huulipunaa oli ja nenän sieraimet oli kuin nasse setä kuule siellä. Ja ei se mitään, edellisellä viikolla oli elävien vesien tämmöinen seksuaali vähemmistöjen keskellä tehtävää työtä oleva koulutus, niin joku varmaan luuli, että Pepe on saanut vähän liikaa vaikutteita. Sitten oli hiukan kynnystä astua esiin. Kuulkaa, tämä ihmisen elämä on monta kertaa niin raadollista, niin keskeneräistä ja niin kulissien keskellä elettävää, jos ei meidän auttajien ja rinnalla kulkijoiden kulissia särjetä tavalla tai toisella, ei tule kosketuspintaa. Eli tulee tämä jonkinlainen yhteys ihmisyyteen. Ja syvästi sitä kautta voi tulla yhteys myös tällaiseen Kristuksen läsnäoloon, jos sitä on tai sitä ei ole. Ja onko se aitoa tai eikö se ole. Kyllä me tulkitsemme, mikä on aitoa ja mikä ei. Turha meidän on pönöttää tai ylisanoja viljellä tai alisanoja. Eli rakastettava ihana ja sinusta pidetään huolta. Te, jotka teette sosiaalityötä ja huostaanotossa ja sun muussa, meillä tällä hetkellä on Kiponniemessä itsemurhan tehneiden nuorten leskien leiri. Siellä on talo täynnä nuoria isiä ja äitejä lapsien kanssa, jotka ovat menettäneet puolisonsa perimmäisen teon tähden. Eilen otin heitä vastaan ja he ovat koko viikonlopun siellä ja noin puolen vuoden aikana, kun tulee näitä tilanteita, niin kootaan ympäri Suomenniemeä ihmiset ja heille annetaan rinnalla kulkemisen ja mitä nyt pystytäänkään siinä tilanteessa. Mutta ennen kaikkea kohtaamista, että ihminen ei jäisi yksin.
että hän tulisi ja saisi kohdata sitä, että on toisiakin, jotka ovat kohdanneet saman helvetin. On toisiakin, jotka ovat elämässään pohjakusketuksessa. Minä en ole yksin. Olen liian monta nuorta ja vanhempaa ihmistä seisonut avoimen haudan ääressä tämän tähden. Ja sen tähden haluan täällä sanoa, että rakkaat vanvei-ystävät, maistukoon sinussa semmoinen elämän maku, jossa on jalat mullassa, mutta sydän taivaassa. Jotain sellaista luottamusta herättävää aitoutta. Uskallat olla oma persoonasi ja uskallat olla sopivasti niin kuin keskeneräinen sillä lailla, että et liioittele, mutta et kätkekään sitä omaa keskeneräisyyttä. Sillä loppuun asti me mennään keskeneräisinä, kunnes tulee ne hetket. Siltana auttaja tarjoaa yhteyttä ulkomaailmaan. Auttaja kulkee kappaleen matkaa autettavan vierellä. Ja sitten välillä auttajasta itsestään tulee autettava. Kuinka moni on kokenut, että yhtäkkiä minä olenkin autettava? Mä muistan, kun tuli sellainen aivoinfarkti yhtäkkiä, kun tuppas tulemaan monta kriisiä kerralla. Läheisten kuolemaa, ihmissuhdeongelmia. Ja sitten terveys alkaa pettämään ja kun opettelee uudelleen puhumaan ja uudelleen liikkumaan ja otetaan ajolupa pois ja rakkaan vaimon vieressä ja yrittää siellä kun sanoo, että ei tuolla tavalla ajeta, vaan tällä tavalla. Hän vetää käsijarru päälle ja sanoo, kumpi meistä ajaa. Kyllä on veljet nöyryyttävää kuule siinä tilanteessa. Ja sitten kun on hinku, kun on saarnatauti, niin käydä puhumassa ja sitten valitin seurakunnan vanhemmiston puheenjohtajalle, että olisi valtavan paljon hyviä ajatuksia, mutta ei pysty tuottamaan puhetta ja puhumaan niin nopeasti. Niin hän sanoi, että sehän on hyvä asia, kato toisilla on toisinpäin. Että paljon sanoja, mutta ei ole ajatusta. Että tällaista rohkaisua me joskus koetaan, että hyvä kun kaverit kannustaa tavoin tai toisin, mutta ei jätetä yksin. Auttaja, joka ei suostu tunnustamaan heikkouttaan tai avun tarvettaan, on vaarallinen autettavalleen. Voi hyvänen aika, kun tänä aikana tulee niin paljon sillä ylhäältä olevaa ohjausta, niin yhteiskunnan taholta kuin muualtakin. Mutta jos se löytää kosketuspinnan, sen tähden meille annetaan niin kuin Paavallillekin ja uskon näin, että jokainen Jumalan lapsi, joka saa kulkea palamatkaa tätä tietä, niin joutuu kokemaan myös elämässä sen, että annetaan niitä pohjakosketuksia. On kun purje veneessä, niin vesitason alapuolella on ne tärkeimmät alueet. Ne köli, joka pitää huolen, että voidaan isotkin purjeet nostaa ylös. Ja ollaan merikelpoisia silloin, kun tuulet puhaltaa, niin ei mitään hätää. Että ei olla semmoisia leikkipurkkeja tässä elämän merellä. Auttaja, joka ei suostu tunnustamaan heikkouttaan ja avun tarvettaan, on vaarallinen autettavalleen. Hän ryhtyy projisoimaan omaa kipuaan autettavallensa tai käyttää omien kipujensa hoitajana tai kantajana. Itse olen kokenut, kuinka toistuvasti, kuin ohi mennen on kerrottu, kuinka tukea hakenut huomasi yllättäen joutuvansa kuuntelemaan auttajansa murheita ja sitä, kuinka vaikeaa auttajan oma elämä on. Eli paljon ainakin entisaikaan on ollut tilanteita, jossa auttaja alkaa tiedostamattaan hoidattamaan itseään ja se ei ole hyvä polku. Mutta nämä on näitä perusteita. Auttaja on aina autettavaa varten. Erik Evals on todennut, että toisia auttaessa hoituvat myös omat kivut, mutta näin on vain silloin, jos auttaja suostuu katsomaan peiliinsä, tuntee omat varjonsa sekä rajoittuneisuutensa. Matti Lindqvist mukaan tärkeintä on, että auttaja näkee selvästi omat rajansa ja käsittää sen tärkeimmäksi sillaksi autettavansa maailmaan. Tuskin mikään on eettisesti niin vaarallista kuin ylivoimainen omaa erinomaisuuttaan täynnä oleva virheetön ja vahva auttaja. Hänen täydellisyydessään on jotakin hyvin rusentavaa ja pelottavaa.
Vain vahvuudestaan käsin tehtävänsä mieltävä ihminen on sokea perimmäisille motiiveilleen ja pyrkimyksilleen. Narsistiauttajana on uhka niin itselleen kuin lähimmäiselleenkin. Tässä erään seurakunnan eteisessä tuolla Keski-Suomessa, niin eräs ihana mummi tuli minun luoksesta. Minä tutkin tätä aikaa. Kuuntelen niin Patmosta kuin Radio Dayta ja sitten seuraan TV:stä kristillisiä ohjelmia. Ja minä olen vahvasti sitä mieltä, jokaisessa meissä asuu pieni narsissi. Kuulitko? Eli on sitä, joka on äärettömän tervettä, hyvää palautetta, oikeanlaista kiitosta ja sitä, että me huomataan ja pidetään pienissäkin asioissa muodostaa juhlaa. Miten äärettömän tärkeää se on. Tässä joku aika sitten olin sellaisessa kauppaliikkeessä ja siellä oli vähän kiukkuisen olosta porukkaa, kun oli perjantai-ilta ja oli vähän semmoinen kauppa, jonka nimeä en mainitse, mutta tämmöinen ulkomainen kauppa ja siellä sitten niin olin tiskillä. Niin yhtäkkiä vaan koin, kuinka Herra sanoi minun sydämelleni. Tai se on aika rankasti sanoa, että Herra sanoi, mutta minua haastettiin. Kun mietin tätäkin tänne tuloa edellisellä kerralla, niin sanoin, että et sinä vois puhua rohkaisusta, jos sä täällä rohkaisen. Mä sanoin, en varmasti, katon ympärille, minkälaista porukkaa täällä on. Kaikilla on kiire ja kukaan ei katso toisiaan silmiin ja tällä tavalla. Niin minä olin siinä taas kassalinjalla ja yhtäkkiä vaan minä huomasin, että minä sanoin ääneen kassahoitajalle, joka siellä oli jo kassa, että onpa sinulla kauniit kulmakarvat. Niin tiedätkö, olisitko nähnyt, kun tilanne räjähti siinä ja se tyttö kuule katsoo minua ja kuule valkuaista alkaa punnertamaan kyyneleet vuotaa ja sanoo, että kukaan ei ole sanonut minulle noin kauniisti. Mä sanon kovalla, että pastori halusi rohkaista. Siinä me seisotaan kuule ja kassa meni jumiin ja hän sitä virittää uudestaan. Ja sitten kohta hetken päästä yksi mummo alkaa puhumaan ja yksi nuori mies siinä vierellä. Ja kun minä olen sitten kaupan kassin kanssa seison siinä, en pääse sieltä ulos. Kun se on semmoinen kapea käytävä siellä yhdessä kaupassa sitten, joka puolella Suomessa samanlaiset, niin ihmiset tulee kertomaan. Ne tulee puhumaan asioista. Tuntemattomat ihmiset. Ne, että auton luoksikin vielä eräs mummo juoksee, että voisitko pastori vielä ne kertoa tämmöisen asian, että miten minä tähän osaisin suhtautua ja tällä tavalla. Hei ystävät, kun kannamme maailman arvokkainta tunnustusta, että ollaan kuninkaan palvelijoita, niin uskalletaan olla sen kutsumuksen arvon mukaisia. Että me ollaan niin kuin lähettejä. Me tuomme vaan viestiä ja omistamme sen lähettäjän läsnäoloa ja mieltä henkemme kautta. Ja wow. Auttaja ja lähimmäinen on siis sellainen henkilö, joka tunnistaa omat rajansa ja hyväksyy sen sillaksi autettavan maailmaan. Hän ei katsele sivusta eikä manipuloi. On niin helppoa sanoittakin arvioida. Ja niin kuin täälläkin, niin koko ajan niin kuin minua ja kanssamatkaajia arvioidaan. Ja mittari on sitten heti viimeisen päälle ja tällä tavalla. Mutta kun me kohtaamme armon, niin sanoo kun eräs pastori, edesmennyt pastori, että kun minä kohtasin vihdoin pappina Jumalan armon, niin nyt ei ole väliä. Kävelläänkö jaloilla vai käsillä? Puhuuko ihmiset suomea vai ruotsia vai raapiiko ne tulitikkuja? Minä rakastan Jeesusta. Eli se armon todellisuus ja se ihme, että minä en ole enää riippuvainen siitä, mutta minä haluan olla kutsumukseni arvonmukainen. Armosta ja ilosta käsin. Hän jakaa autettavansa elämää kohtaamisissa, joita heidän välillään on. Ja vielä kolmasosa siltana. Tällaisessa auttajassa yhdistyvät nöyryys ja rohkeus. Nämä ominaisuudet syntyvät siitä, että kanssakulkijaa ei lyödä. Ihmistä, joka elää sellaisen kipujen ytimessä, kipujen, jotka myös auttaja tunnistaa omikseen. Muistan joskus 70-luvun lopulla suuren nuorisoherätyksen keskellä. Siellä väkeä vaan tuli Jeesuksen luokse. Ihmisiä löysi tien ja sitten tämmöistä
seksuaalivähemmistöryhmästä. Tuli poikia ja tyttöjä ja ne eli meidän mukana ja tunnusti uskoaan. Ja sitten oli kastetilaisuus, niin tämä poika siellä sitten todistajan paikalla kertoi, että mikä hänen taipumuksensa on. Niin toinen uskova evankelista osoittaa hänet sormella ja sanoi, että sä oot tuo ihminen. Ja sanoi jonkun eläimen nimen. Mutta voi hyvänen aika, että niin tiukasti tulkitaan Raamattua, että tuossakin tilanteessa hän uskalsi ääneen sanoa. Tiedätkö, yksi heistä katosi, en tiedä minne. Toinen vetäytyi pois meidän joukostamme vähäksi aikaa. Kolmas löytyi semmoisesta kerrostalon kanahäkistä ja lappu, kiitos uskovaiset. Ja sain tämän kolmannen pojan kiinni ja sanoin, että kuule, tämä on meidän juttu. Ei tämä yhteisö kestä näitä asioita. Ei se kestä. Mutta sä oot upea ihminen. Jeesus rakastaa sua. Sä oot arvokas juuri sellaisena kuin sä olet. Tiedätkö, tällä hetkellä tämä ihminen on arvokkaassa tehtävässä Jumalan valtakunnan johdossa, järjestössä ja työssä, jossa palvelee toisia. Silloin tällöin nähdään ja hänellä on ihana perhe ja lapsia ja sanoo, että oli ihan rankkaa alkulähtö. Me tulemme kohtaamaan ja meidän aitouttamme punnitaan. Rakkaudesta se hevonenkin potkaisee, että kun lähdet ja suostut siihen, että olet lähimmäisiin rinnalla, niin sieltä saattaa tulla lunta tupaan. Ja se mitataan siihen, että oletko sinä aito sen tilanteen keskellä ja toisaalta me ollaan palaan edelleen vain avustajia ja kuljemme palan matkaa. Sen tähden tämä terapeuttisen sielunhoidon koulutus on äärettömän tärkeä. Hakeutukaa niihin, meilläkin niitä on ja palvelemme ja annamme siinä mahdollisuutta niin, että on selkeä työnohjaus ja kaikki nämä muut kuviot. Rakkaus ja siitä nouseva auttaminen on enemmän kuin ainoastaan olemista avoin ja kokeva toisen ihmisen kärsimyksen tuottamalle tuskalle. Se on halua elää avuttoman kanssa tietäen, ettei voi tehdä mitään pelastaakseen tämän omalta kivulta. Kuulitko oikein? Eli joudumme vierestä seuraamaan, kun toinen menee kohti kipua ja sattuu. Itse huomasin sen, että kun joutui kohtamaan tämmöinen kaksoiskuoleman ja hyvin traagisella tavalla ja tuntui, että pelimerkit hajoaa ja tuntui, että ei kerta kaikkea ja meinsin lyödä kintaa tiskiin ja samalla tulee monia muita kriisejä samaan aikaan ja ihmissuhdeongelmia, niin tuntui, että myös katkeruus hiipiä. Ja semmoinen, että ei tämä voi, ei Jumala ole tällainen ja ei kunnes minä. Ja sitten huomasin yhtäkkiä, että rinnalle tuli sellaisia ihmisiä, niin sanoin, että Pepe, mä en osaa sanoa mitään, mutta mä haluan itkeä sun kanssa. Ja mä sanoin, että ne oli parhaimpia ystäviä. Ei ole sanonut. Joskus tuntuu aika kipeältä, jos joku sanoo, että kyllä mä tiedän, miltä susta tuntuu, kun on tosi paikka edessä ja on elämän tilanteet kohdalla, niin ei niissä voi. Tyhjennysastiana hän on valmis kuuntelemalla ottamaan vastaan toisen hätää ja haavoittuneisuutta. Auttajan oma matka tässä maisemassa kulkee usein syyllisyyteen ja avuttomuuteen. Hän alkaa kokemaan oman kipunsa, joka peilautuu autettavasta. Kuunteleminen on enemmän kuin vain vaitiolemista. Ei riitä, että päätämme antaa toisen puhua asiansa hinnalla millä hyvänsä ja itse vaieta. Tämä on tosin alku, eikä sen toteuttaminen itse asiassa ole niin helppoa kuin luulisi. Kenellä korva on, se kuulkoon,
mitä henki seurakunnalle sanoo, sanotaan ilmestyskirjassa. Ja se, joka osaa kuunnella, ei tarvitse toitottaa. Muistan Billy Grahamin missiossa, me laitoimme lapun tuohon, että puhu minulle. Ei se oikein toiminut. Toiset tulivat, mutta toiset ei. Mutta ei sitä mainoksia tarvitse. Kyllä se ihminen löytyy. Ja niistä on huutava pula semmoista ihmisistä, jotka on saaneet lahjan kuulla. On hurjaa joskus kokea se, että yhtäkkiä kun kuulee, niin yhtäkkiä mä koen, että mä kuulen sen takaa jotakin niin arvokasta, hienoa ja suuremmoista. Jos auttaja sisimmässään kritisoi ja tuomitsee autettavansa, hänen ulkonainen vaikenemisensa on valhe, joka väkivaltaisesti törmää autettavan yrityksen olla täysin totuudellinen. Eli kyllä meidän asenteemme sieltä lyö sitten läpi ja tällä tavalla, että on hyvä siinä vaiheessa sitten ihan hakea itsekin apua. Vielä tyhjennysasteessa, jos ymmärrys puuttuu, sen teeskenteleminen ei yleensä tehoa. Toinen kyllä intuitiivisesti tuntee, hyväksytäänkö hänet aidosti vai onko kyse ainoastaan auttajan tekniikasta. Itse koen evankelioinnista, katuevankelioinnista. Menen ravintolaan joskus, aikanaan oli seurakuntatyössä, se oli pastorin pöytä. Ja siellä sitä istuttiin ja siellä keskusteltiin ja kohdattiin tilanteita ja asioita. Niin kyllä siellä sai kuulkaa kuulla sitten, että ja se aistia ja toisaalta eräässä tilanteessa, niin oli tällainen nuorisojuttu, niin sinne joukkoon tuli eräs neitonen, joka oli punkkari, pukeutunut oikein heti räikeästi kaikkeen siihen omaan tunnustuksensa asuun ja istahtaa minun viereen ja kysyy, että hei äijä, onko nuo ottanut jotain, kun nuo on noin onnellisen näköisiä, kun siellä oli kuule basisti ja rumpali ja nuoria laulamassa ja ne oli tehneet ja ylistivät ja tällä tavalla. Niin minä kerroin sitten nuorista. Tuo, joka soittaa bassokitaraa, on ennen elänyt käärmeiden kanssa ja vetänyt suoraan suoneen ja hän on vapautunut ja muuttunut ja nyt hänellä on perhe ja kerron tämmöisiä tarinoita. Yhtäkkiä mä huomasin, että sillä tytöllä tuli sellainen pallohukkainen olo ja sitten se tönäsi mua kylkeen, että hei äijä, voit sä pistää pienen rukouksen mun puolesta? Ja sillä kun me rukoiltiin. Ilta oli jo pitkälle kulunut ja talonmies jo sammutteli sieltä valoja sitten siitä paikasta ja pupista, niin tämä tyttö nousee sitten istumaan siinä, niin maskaran lävitse kyyneleet, on tehnyt omat ralliraidat ja hän sanoi unohtumattomat sanat, sori Jeesus, kun mä en dikkaa tätä kaikkea, mutta nyt kolahti. Se, että me voimme vierestä joskus saada sen armon ihmeen, että saamme katsella, kun jotain ihmeellistä tapahtuu. Meidän tehtävämme on joskus tätä nyrkit ravassa ja likakaivo ääressä kuulla ja avuttomuutemme tunnustaa, mutta niin kuin Jeesus sanoi muutamalle opetuslapselle, vierittäkää se kivi pois Lasaruksen haudan ääressä. Ja se oli aika likaista hommaa ja haisee. Mutta sitten kun kivi oli vieritetty pois, tuli toinen, joka sanoi elämän sanat. Onneksi Jeesus sanoi vain Lasaruksen nimen. Muuten kaikki kuolleet olisi noussut. Uskotko sen? Ja se innoistaa yhä vuosikymmenien saatossa minuakin, että jossain vaiheessa tulee se elämä, joka murtautuu ja tulee ratkaiseva apu ihmisen elämässä, joko pitkässä juoksussa tai joskus tapahtuu ja yllättäen. Kuulumme samaan ryhmään, samaan kategoriaan, emme kuulu ainoastaan pyhien yhteyteen, vaan syntisten yhteyteen. Yhden tällaisen kokoussarjan jälkeen, niin maanantaina, kun on pastorin rapulapäivä, niin oli kahviossa. Ja minä ajattelin, että ihana leivos siellä. Ja ostin kahvia ja ostin leivoksen. Ja kun otin sen leivoksen siellä, ja että nyt saa hetken olla rauhassa. Ja nostin sitä viineriä ylöspäin, niin siinä tassissa lukee syntisen hyvää. Ihmisillä on se kuva, että se mikä on hyvää ja kaunista, niin se täytyy olla aina jotain sellaista, joka on sidottu tähän luonnolliseen maailmaan.
Minä pidän kohta pienen tauon ja päästään kahville. Jos hämmästelemme sitä, mitä tuettavamme paljastavat, ja jos meidän on työläs ymmärtää, kuinka ihmisessä voi piillä niin paljon pahuutta, se johtuu luultavasti siitä, että emme tunne itseämme, emmekä ole kokeneet syvää kohtaamista Jumalan kanssa. Mitä enemmän me välitämme toisillemme Jumalan armahtavaisuutta, sitä enemmän aukenemme sille itsekin. Se laupeus, joka virtaa lävitsemme, ei voi olla vaikuttamatta myös meihin itseemme. Ehkä meidän itsemme on vaikea todella luottaa Jumalan rakkauteen ja armahtavaisuuteen. Ja sitten mitä lähemmäs ihminen pääsee Jumalaa, sitä syvemmin hän näkee Jumalan valossa myös heikkoutensa ja syntisyytensä. Että Jumalan valtakunnassa ei tapahdukaan sillä, että vau, minusta tulee sankari, vaan mene pois minun tyköäni, minä olen syntinen ihminen. Oletko kokenut Jumalan pyhyyden läsnäolon? Oletko kokenut, milloin taivaasta tuulee? Meillä on valtakunnallisia rukousseminaaria ja erässä tällaisessa seminaarialussa yhtäkkiä tuli Jumalan läsnäolo. Niin se oli pysähdyttävää, pelottavaa kokea yhtäkkiä, kun ihmiset menivät omiin, erottautuivat. Ja tajusimme, että nyt jotain meitä suurempaa meidän keskellämme. Ihmiset putos lattioille, toiset itkemään, toiset olivat aivan hiljaa. Ja se oli ensimmäinen päivä, niin jotkut tulevat minun luokseni, että Pepe, mun täytyy lähteä pois. Mulla ei ole kotona asiat kunnossa. Ja he menivät kotiin ja tulivat takaisin, kasvot loistaen, kun ledivalot kuulee, tai jarruvalot, silmä palo, kun hiilenpätkät, kun ne tulee, että kyllä valtavaa. Mitä lähemmäs ihminen pääsee Jumalaa. Paavalille Herra sanoi, minun armossani on sinulle kyllin. Kun sinä olet heikko, silloin minä olen väkevä. Ehkä painit oman kriisisi keskellä. Voi sinä auttaja, joka kuljet toisen rinnalla ja kuitenkin itse olet haavoitettu. Haluan sanoa, että sinä olet paras auttaja. Sinussa on aistittavissa silloin jotain elämänmakua ja luottamusta. Ja ole kiitollinen, jos olet saanut säilyä niiltä lommoilta, jota maailma yleensä elämään tuo. Eli me lähimmäiset ollaan kuin aaseja, sielunhoitoavustaja, kulunut ilmaisu. Mutta olen laittanut... 4 näistä on tuttuja ja tämä 5. on minun keksimä. Eli lähimmäinen sielunhoitaja, rinnalla kulkija, harmaa yleisväri, vahva selkä, pieni suu, suuret korvat ja vetiset silmät. On vain yksi sielumme hoitaja, Jeesus. Me hänen opetuslapsena olemme sielunhoitoavustajia. Emme halua tehdä numeroa itsestämme. En sano itsestäni, aina minä olen esillä, mutta sen olen huomannut, että niiden luokse, joille vuosikymmeniä saatossa olen nähnyt, että ihmiset haluavat ja hakeutuvat, niin heissä on jotain tällaista luotettavaa. Ei he siellä sano, että hei, täällä minä olen. Minä haluan tulla sieluhoitajaksi, vaan mieluummin, että ei minusta ole. Mutta kuitenkin, mihinkä minä menisin, kun tämä kutsumus vetää. Sitten vahva selkä. Eli pystyy kantamaan. Ja ottaa sen kuorman kannettavakseen. Suuret korvat. Ja se on hieno nähdä, kuinka korvat toimii ja kuulee. Pieni suu, ja kun aasi suunsa avaa, niin toivoo, että ei huutaisi enää toista kertaa. Kyllä se on niin alavireinen ja huheija. Ja vetiset silmät, eli joku koskettaa siellä. Joku kaikupinta, joka särähtää vähän samaan tyyliin,
vaikka ei olekaan. Ei sinun tarvitse likakaivoon mennä tietääksesi, mitä siellä on. Kristus itse on syvimmät jo sovittanut. Me olemme rinnalla. Jäämme odottamaan, mitä hän tekee. Aamen.